No niin, morjesta vaan täältä Oulusta Kurinrannasta. Saatiin Lappikselta pari leijaa testiin ja meillä olisi tarkoitus tehdä semmonen leijavertailu. Pääasiassa miten nämä erilaiset leijatyypit käyttäytyy ja minkälaista niitä on käyttää ja miten niillä pääsee eteenpäin. Meillä on täällä ensimmäisenä Flysurferin Sonic 12-neliöinen versio 4 eli Sonic 4. Sitten meillä on Elevatein 12-neliöinen XS versio 5 ja Emilin vanhempi Marabu hybridileija 8-neliöinen ja sitten Flysurferin Single Skin Peak 6. Ja me keksitään kaikennäköistä settiä, että mitä me näillä leijoilla tehdään ja annetaan vähän kommentteja, että minkälaisia ne on meidän mielestä ja kelle ne leijat ehkä sitten sopis parhaiten. Niin katsotaan mitä saadaan aikaan. Okei, let's get it. Aloitellaan ensimmäiseksi tästä Elevatein XS versio 5. 12-neliönenhän tää on ja tää pumppis on meille kaikista tutuin leijatyyppi, niin mennään sillä nyt ensin ja vertaillaan sitten noita patjaleijoja sen jälkeen. Noita muitahan ei tarvitse tietenkään pumpata, mutta niissä on sitten kaikenlaista muuta säätöä todennäköisesti luvassa. Hieno värinä on tää uusi Elevate. No niin, ensimmäiset savut siitä. Mitä arvioisit tuulen nopeudeksi? Joku 5 ms korkeintaan. 4. Okei. Tuuli aika kevyt, niin voi olla tää kevyen tuulen takia, että tästä nyt ei saada ihan täydellistä kuvaa, mutta katsotaan nyt mitä me saadaan aikaan. Ihan hyvin sillä pääsee eteenpäin. No mikä on ensivaikutelma XS:stä? Tuttua Elevate-laatua. Toimiiko ajatus? Toimiiko ajatus? Ei tarvii hirveästi miettiä. Otetaan top speedi ja aika tällä meidän reitillä. Nyt meillä olisi lähtöpiste. Olisiko lähtöpiste jostain tästä kamojen eestä? Tuossa pientä. Kyllä tämmönen parhaannut pilkkireikä, niin senkään aina kertaa. Joo, vähän ennen noita kävelijöitä, joo. Sitten kun sä oot mennyt näitten kamojen ohi, niin mä laitan kellon päälle ja sit kun sä oot tullut kamojen etupuolelta takas, niin kello menee kiinni. Okay. Ota hetki, mä lähetän. Okei, ei oo ketään eessä hirveesti. NYT saaja. Ei vielä vetää kovaa. Ja aika! Jarrutus paskaa tää hirveesti ajattua. No se otetaan huomioon. 1 minuutti 16 sekkaa. Siinä tykitettiin aika kovaa. Katsotaanko Sports Trackerista paljon oli top speed. Kannattaa
unohtanut laittaa päälle tietenkin. Se ei ollut päällä. Ja käypä ottaa lyhempi setti, käy ottaa vaan top speed. Hyvä toi tuules on. Siinä on vähän jos silleen kryttikulma ekkaan ja sitten on laatu. Noin. Otetaan vielä top speed. Nyt mentiin kovaa. Oli näet. 5-8 tässä kevyessä tuulessa. Aika hyvä. Aika switch. Jos Se- ottaa yksi hyppystä. Ota yksi hyppy, niin näytä miten lähtee. Ei nyt tää mitään megahyppyä, kun näin kova jäinen pinta. Ei haluta ottaa semmoisia riskejä, jos siinä käy jotain, niin sit sattuu, mutta Emil on ekspertti tässä suksihommassa. Aika kivan näköisesti lähti, vaikka ei tuule juuri mitään. Aika hyvin hyppäs, vaikka ei tuule juurikaan. Jep, ja tällä pystyy hyppää hyppy. Hyppykone. Hyppykone. Toimii kun ajat. Eleveetin taattua laatua. No, pika vuoro. Veitsi lähtee koittaa. No niin, ei kun sukset jalkaa. Veitsillä vähän vieraampi elementti, mutta saadaan sit vähän tämmönen aloittelija vipaa tähän testiin myös. Laitetaan ensin liissi kiinni, ettei karkaa leija. Tälle ei istu aiheta muuta kuin kevyessä kylissä. No niin, mä käyn ensin vähän testaa ja otetaan sit se aika. Nyitään vähän sivunarusta, että Tilaa potkua! ei mennä metsään. On kyllä niinku tuntee, että tässä on voimaa tässä leijassa. Tai silleen, että ei varmaan ole silleen kovin kevyelle kuskille välttämättä kovin kivaa, että se nykii aika kovaa. Viikin siellä tehoton. Et saa niinku jäpyttää ihan kunnolla, vaikka ei tässä tuule juuri yhtään. Otetaanko me sitten aika? No niin, lähetä vaan. Nyt. Oli. Okei, se oli 16-10 sekkaa hitaus. Myös vaiheella. Niin, ja en mä oon niin hyvä suksilta tai menee niin kovaa, mutta jos vertaa RS:ään, niin ehkä just se mitä huomaa, niin että vähän kovempi veto RS:ää me ollaan lennätetty aika paljon. No niin, sit Flysurfing 4. Katsotaan, me ei olla ehkä niin eksperttejä launchaa näitä, mutta on meillä vähän kokemusta, niin eikä mennään ilman. Oh, mikäs tää? Onks tää vaan tämmönen niinku strappi, millä sen saa pakettiin? No tässä ei varmaan muuta kuin että viritetään toi kangas auki tuulta vasten ja puominnarut varmaan voidaan vetää suoraan niinku ylätuulta kohti.
tälleen kun kahdestaan launchataan ja aika kevyt keli, niin onnistuu varmaan aika hyvin niin. Mut se mitä kokemusta mulla näistä patjaleijoista on, niin voi olla vähän hankala alkuun niinku launchata itekseen varsinkin. Jos ekaa kertaa menee, niin ehkä kaverin kanssa mieluummin. Ridle näyttää aika pelottavalta. Ja Emil laittaa siellä oikeaoppisesti tuohon tuulenpuoleiseen tipin päälle vähän lunta. Ei lähde karkuun. Katsotaan saadaanko me nää Ridlet auki. Pitäisikö meidän virittää se silleen niinku hot launchiin? Että toi trailing hetke niinku suoraan tuulta kohti. Tästä normaalisti. Meillä on vähän epäoptimaalisesti nämä kamat tässä, mutta täällä on niin kevyt tuuli, että tässä tuskin mitään ikävää tapahtuu. Vasti koiran kakka tossa meidän narujen kohdalla. Joo, tässä patileijassa on vähän tätä Ridle-hässäkkää. Täältä vähän antaa painetta, niin vuoristuisi kyllä. Joo, tässä tää vähän on, että jos olisi hirveän kova keli, niin näitten setviminen voi olla vähän haastavaa. Mutta nyt keposessa kelissä tää pysyy tässä nätisti paikallaan ja näyttäisi siltä, että meillä on ainakin tämän puolen Ridlet aika smoothisti. Ei näytä olevan notseja, solmuja missään. Ja tämän puolen. Näyttäisi olevan ehkä tästä. Joo, hyvältä näyttää. No niin, mä voin jeesata vähän täältä nostamalla tätä takareunaa ilmaa. Täytellään näitä ilmataskuja. Jos jäässä on tommosia säröjä, niin okei, se ei oo ihan täynnä vielä, mutta sieltä se tulee. Joo, noin nää tekee. Vähän jää tonne kiinni, mutta nyt aukis. Lähdetään testaa. Ensi puraasu. Oot sä ennen sä et oo testannut muuta kuin sitä 94. 9, se on sun 9 sonikkia, jonka Ridle taisi olla aika sormussa ajettu. Lähdetäänkö me suoraan radalle? No käy heittää mutka. Laitettaisiko me sulle tää kypäräkaveri? Ensi fiilikset Sonicista. Ei näin isolla pattilla ajettukaan. Joo, tehoja riittää, vaikka tuuli on hyvin niukka. Minuutti 19. 3 sekkaa X:ssä. Alkuhittaus, käännöshittaus. Radan pitäisi olla pisempi, niin Sonicki veisi kirkkaasti voita. Tehoja riittää järkyttävän paljon. Tää on se, millä mennään sit kovaa pitkään vaan. Okei, mites top speed? Pitäisikö se käy ottaa erikseen vielä?
Oikein ottaa eri suuntaan. Joo. Hidashan tää on kuin mikä. Tehoja kyllä riittää Sonikissä. Silleen sit kun tällä pääsee vauhtiin, niin tiedät sä sit mennä. Mille sä suosittelisit tätä leijaa? Kaikille, jotka haluu mennä kovaa pitkää matkaa. Pitäisikö se käy vielä koittaa yksi hyppy? Otetaan vielä kerta kielon päälle. Sonicia voi suositella myös kaikille, ketkä haluaa aika pitkää liitävää hyppyä. Mitä hittoa? Okei. Sonicillahan me päästiin 6.4 eli XS kovempaa ja luulen, että olisi vielä kovempaakin päässyt, jos suoraan olisi ollut vähän pisempi. Aika jämäkkä. Niinku maksimitehot tästä leijasta. Niin ehkä oletettiinkin, että tässä on eniten potkua. Ylivoimaisesti. Tuli ajo Sonicilla. Mikolla oli joskus sitten 9.4 Sonicki, jonka bridlet oli ilmeisesti vähän venynyt ja ei täysin kunnossa, että se ei ole ehkä hyvä verrokkikohta, että katsotaan kohta Mikon mielipiteet, kun on käynyt ajamassa lähes käyttämättömällä. Ensi fiilikset Sonicista. Aika jämäkkä, sitten kun suhteellisen kevyyttä on puomipaine, niin kun, varsinkin kun ajaa hiljaa, niin verrattuna ehkä X:ssä silleen, että Se on kyllä huomattava ero, joo. puomipaine oli kevyempi. Joutuu vielä vähän kattoo leijaa, missä se menee, ei ihan tossa silleen selkeä. Näillä ajotunneilla. Joo, ei oo niin semmonen varma tatsi tähän vielä, mutta kyllä mä luulen, että kun tää on niin hidas ja varmaan hyppää kovaa, niin just jos haluais harjoitella jotain temppuja vaikka, niin tällähän saisi ihan hullu hangtimea ja Totta. aikaa treenata jotain board-offeja ja semmoista. Totta. Mutta otetaan se paikka. Mikon rattaa ajoi Sonicilla NYT nyt. Paljon oli aika. Minuutti 26. Sama aika, vaikka se käännös meni ihan päin helvetti. Voidaanko tästä todeta, että kyllä Sonicilla mennään kovempaa? Aika ottaa vielä tosppiin ja pikku hyppy. Joo. Kyllä. Onkin tää kyllä kunnon tehokone. Kelle suositellaan? Mitä? Kelle lähdet suosittelemaan? No selvästihän tää on tämmönen kisaleija, että jos tykkää nyt kisata jäällä vaikka, niin tämähän olisi se ykköspeli varmasti. Mutta ei nyt tämmötä ensikertalaiselle suosittelisi. Joo, ei. Että just vähän edistyneemmille kuskeille. Ja olisi siisti kyllä päästä tunturissakin testaamaan, että miten liitävää hyppyä tällä saisi. Sitten vielä top speed. Mutta joo, ei osaa vielä oikein käsitellä tätä, että kun tää on niin paljon hitaampi puppis. 58 km/h. Elikkä aika samoissa lukemissa kuin X:ssä. Mä menin tällä kovempaa. Niinku 8 kilsaa kovempaa tai 7 kilsaa kovempaa. Elikkä Sonicki vie selkeän voito. Seuraavaksi Peak 6, 64. Tuskin päästään samoihin suorituskykyihin, mutta vähän tälleen niinku tuntumaa ainakin voidaan vertailla tässä ja käytettävyyttä.
Tämmönen pienempi leijahan on huomattavasti nopeampi rigata tässä. Näyttää ainakin simppelimmältä. Bridlet näyttää olevan yhtä hyvin supussa kuin tuossa Sonicissakin. Mutta expertit sanoo, että ravista tuo ja sieltä ne sit tulee. Ja toisin kuin tuossa Sonicissa, niin tässähän ei oo soluja, mitkä täyttyisi ilmalla, vaan tää on vaan yksi kangas, mikä on sitten tuulta vasten ja pitää muotonsa sitten noitten bridlejen avulla, kun tuuli tarttuu tuohon kankaaseen. Ja ei siinä, kun puomi on valmiiksi kiinni, niin vedetään vaan auki ja kohta ollaan matkassa. Mutta tässä nopea rattaa kaikista huolimatta ja käydään katsoa, että ketään vertaan tuolla. Tehdään näin. Kyllähän toi 6-neliöinen singleskin varmaan vetää niinku kovaa kokoiseksi. No todellakin. Kohta nähdään. No niin, hiihteet on pois alta. NYT, let's go! Se liikkuu nopeammin. Minuutti 32. Et huomattavasti hitaampi. Huomattavasti hitaampi. Kyllä se huomaa ajaessa, että ei tehoja portamalla. Helppo ja nopea käsitellä ja myrsky jos yllättää, niin mukavampi hallita. Vähän semmonen niinku helpompi ehkä suositella kaikille tätä leijaa, tai varsinkin aloittelijoille versus Sonicia. Leijan vaihto. Joo, kyllä tää on heti helposti niinku tuntuu, paljon mukavampi käsitellä kuin toi Sonic, tai ainakin kun ei oo tottunut tuohon isoon patjaleijaan, niin tää on niinku heti käteen sopiva, mutta ei tääkään mikään pumppis oo kuitenkaan. Ei se pumppis oo, ei. Otetaanko sit toi ratta? Rattaa aika. No niin, aurinkokin on tainnut laskea tonne horisontin taakse. Kyllä pitää ajaa nopeasti. Paljon se oli aika? Minuutti 28. Oho! Tää ei hirveesti ihan pikokierroksella. Paljon mulla? No Sonic oli joku pari sekuntia. Pari kolme. Mitä mä sanoisin tästä liikestä, niin tää voisi olla kyllä niinku aika aloittelijaystävällinen. Ja sitten menee tosi pieneen tilaa. Niin. Ja tosi mukava ajaa, tosi helppo ajaa, niin varmaan just jonnekin tunturiseikkailulle ja tämmöseen leijavaellukseen varmaan just oikein hyvä kampe. Juurikin. Ja talvikäyttöön pääasiassa kuitenkin. Niin varmaan kesälläkin johonkin foilisessa voisi olla. Joo. Mutta ei nyt testattu hyppyjä. Vaikka tässäkin tuntuu olevan vetoja, niin toisin kuin Sonic ja X:ssä, niin ei tää veassa ole kyllä yhtään ylöspäin. Ei tässä tullut. Ei. Et jos tykkää temppuilla ja hyppiä, niin tää ei ole varmaan se leija. Sitten meillä on viimeisenä siinä Marapu 2, tää. Muistaaksemme kakkosversio. Tää on tämmönen hybridileija. Et toisin kuin tuossa Peakissä ei ollut yhtään soluja, niin tässä leijan etureunassa on ilmasolut, jotka täyttyy, ja puolet tuosta leijasta on sitten tuommoista pelkkää kangasta. Että tässä on haettu vähän niinku välimallia
tuon suljetun patjaleijan ja Sinkoskinin välillä. Emil on ainakin tykännyt tästä, että joo. Mun mielestä käytettävyydeltään aika sama kuin toi piikki. Tai niinku aika samantuntunen, että niinku ei juurikaan niinku eroa siinä tatsissa, että mitä tuolla nyt saavuttaa tuolla soluilla tuossa leading edgessä, että jos sen tipauttaa, niin se on ehkä vielä helpommin lähteä vedestä ylös kuin piikki. Niin, vedestä saa nostettua se vielä mahdollisesti. Et siinä on parempi chanssi kuin piikillä saada. Piikki voi olla aika vaikea. Käytännössä mahdollisesti. Eli jos vesihommat enemmän kiinnostaa ja haluaa tommosen kevyen foili-kruisailuleijan, niin joka toimii myös talvella, niin toi Marabu on varmaan siihen hyvä. Tai tommoset hybridileijät.